Jakamalla viljojen lannoituksen viljelijä voi tarkentaa typen käyttöä viljelyssä. Tarkka lannoitus tuottaa suuren ja laadukkaan sadon. Lannoituksen jako parantaa viljelyn kannattavuutta ja on ympäristöystävällistä. Kevätlannoitus tehdään lohkon viljavuuteen sopivalla järämillä lannoitteella. 2/3 typpilannoitusmäärästä annetaan keväällä ja loppuosa tarpeen mukaan kasvukaudella. Järä N-prognoosilla seurataan viljojen typenottoa syysviljoilla kasvun alettua keväällä ja kevätviljoilla orastumisen jälkeen. Mittaustekniikka on sama kuin Järä N-sensorissa. Viljelijä voi hyödyntää tulosta lisälannoituksen ajankohtaa ja määrää päätettäessä. Lannoittamattoman ruudun typpimittauksella saadaan selville, paljonko vilja on sitonut maasta vapautuvaa typpeä. Maan multavuus, esikasvi ja kasvukauden sääolot vaikuttavat vapautuvan typen määrään. Eri lannoitustasoilta tehdyistä mittauksista voidaan päätellä, mikä on riittävä lannoitustaso sillä hetkellä ja milloin on aika tehdä lisälannoitus. Järä N-prognoos-mittaustulokset kommentteineen julkaistaan jara.fi-nettisivuilla toukokuun alun ja heinäkuun ensimmäisen viikon aikana. Koekasveina ovat syysvehnä, kevätvehnä ja mallasohra. Koepaikkoina ovat Järä Kotkaniemi ja NSL:n Vestankvarnin koeasema. Katso jara.fi-sivuilta uusin Järä N-prognoosennuste ja lannoitussuositukset.